Morjesta. Mä ajattelin kanssa kysellä vähän muiltakin vinkkejä omaan heittoon, kun tuo Sporttivartti sai sen verran hyvää palautetta ja hyviä kuvauksia siitä, miten hänen se heittonsa sujuu, niin mä ajattelin kanssa kysyä, jos joku on painunut saman ongelman kanssa ja löytänyt siihen ratkaisun tai on hyviä ideoita, miten tämän saisin ratkaistua, niin mä haluaisin puuttua mun taakse vientiin. Niin mulla on aika omasta mielestään raju taaksevienti. Ja mä haluaisin, että kun maila tulee taakse päin, niin se pysähtyisi johonkin tohon. Kun tähän asti, että kun mennään mailan taakse, niin tästä suunnilleen johonkin, sanotaanko, tohon kohtaan, niin ei mitään haju, mitä siellä takana tapahtuu. Et välillä se mailla saattaa olla paljon enemmän koukussa, mitä tossa on, tai sen koukkuu aste vaihtelee, ja sen vasta huomaa jossain tässä kohtaa, mikä sitä saattaa aiheuttaa, että se pääsee väärästä kohtaa irti. Niin ajattelin, että ratkaisuna voisi nimenomaan olla se, että se maila alpeenkään ei menisi noin pitkälle, että se olisi jossain täällä. Että tämmöisestä asennosta, tai olisiko sitten jossain, että se pysähtyisi jo tosta, ja sitten siitä tosta lähtisi, totta kai käsi vähän korkeammalle ja muuten kroppa, mutta ettei se menisi niin taakse, niin miten mä saan sen niin kuin opetettua itselleni, että ei vedetä niin taakse. Että olisiko jotain kikkaa kakkosta, jolla niin kuin saisi sen, että tuossa näkyy myös tuossa toisessa kuvassa, että mä saisin pysäyttyä sen johonkin tohon jo, ja tosta lähtisi veto. Tai olisi jo askel, niin kuin olisi jo eteenpäin menossa. Että kokonaan tämä vaihe jäisi pois. Koska niin kuin sanoinkin, että ei mitään hajua, mitä tässä tapahtuu. Ja niin kuin näkyy, tuo mailakin menee aika vapaalla painalla menee ylös tonne, niin siinäkin vähän sellainen indikaattori, että se kontrolli tavallaan häipyy siinä vähäksi aikaa. Et siinä, että jos se tulisi tosta, niin saisi sen turhan vaiheen pois ja se pysyisi koko ajan tiedossa, missä se on. Et jos tulee hyviä vinkkejä, niin mä kokeilen ja voin videoidakin sen. Tai jos tulee muita hyviä ideoita, niin laittakaa vaan mulle. Kiitos.